Katja Kettu, viimeisen romaanisi Kätilön tapahtumat sijoittuvat Lapin sotaan, niin miksi sä halusit valita juuri tämän aiheen? No, minä halusin kirjoittaa Lapin sodasta sen takia, että olen asunut Rovaniemellä ja kuullut nuorista pitäen tarinoita siitä Lapin sodasta, mutta minusta tuntuu, että jollain tavalla ne on tietynlaisia tarinoita, mutta kaikkia tarinoita ei kerrottu. Ja sitten siellä puhuttiin myöskin aina niistä saksalaisten ja suomalaisten suhteista, mutta tuntui, että ne oli jollain tavalla semmoinen aika vaiettu ja kielletty aihe. Ja mä olin sitten koulussa joskus, mun historianopettaja antoi mulle semmoisen kirjan kuin Suur-Suomen kahdet kasvot, ja siinä puhuttiin myöskin suomalaisten vankileireistä. Ja olisin halunnut pitää silloin esitelmän siitä, ja silloin sanottiin, että opettajan huoneesta sitten tuli sellainen hyvin vahva toive, että tästä asiaa käsiteltäisiin. Ja sitten mä ajattelin, että kun mä olen kuitenkin nyt aikuinen ja kirjailija, niin kukaan aina opettajan huoneesta tulisi mulle sanomaan, että näin ei saisi tehdä. Ja päätin sitten kirjoittaa tästä aiheesta. Kirjoitusprosessi oli aivan mahtava. Asuin Eeva Joenpalon kirjailijakodissa ja semmoisessa isossa kartanossa, johon sai jotenkin levittäytyä ja jossa sai jotenkin päivät pitkät miettiä niitä. Joka ilta tuntui siltä, että ei halua mennä nukkumaan, ja aamulla jotenkin odotti sitä, että nyt pääsee taas niiden ihmisten pariin, mikä tietysti on sen romaanin kirjoittamisen kannalta se ihanteellisen tila, että ne ihmiset vetää sut, tai se koko sitä tarina alkaa vetää sitä kirjailijaakin niin mukana, että siitä ei jotenkin haluaisi päästä irti. Kirjassa on aika rankkaakin kohtauksia tai kohtia, niin oliko se rankkaa tehdä tuota kirjaa? Kyllä tuon kirjan tekeminen oli rankkaa siinä mielessä, että siellä on aika julmia kohtaloita. Ja totta kai kun niistä romaanihenkilöistä välittää, niillä on osin semmoisia esikuvia päässä, ei välttämättä siltä ajalta, mutta jotenkin henkilöhahmoja. Ja sitten siinä on nuori tämmöinen koltatyttö Massa, joka joutuu vankileirille ja sitten hänen alkaa tapahtua. Tapahtuu kaikenlaisia ikäviäkin asioita. Kyllä se semmoisen, siinä joutuu tekemään työtä, kun puhuu ihmisten toisiinsa kohdistamasta pahuudesta, niin sitten joutuu miettimään, että miten tämmöinen voisi olla mahdollista. Mutta sitten kun tietää, että tällaisia tapahtumia on ollut, niin kyllä se siinä mielessä tuntuu, että se oli muutama viikko, kun näki painajaisia leiristä, mutta sitten mulla oli kuitenkin semmoinen ajatus, että mä halusin sellaisia lohdullisia tarinoita, että kuitenkin siinä niin semmoinen elämän myönteisyys tai voima säilyy. No, syyskuussa Kätilö nähdään nyt myös teatterin lavalla, kun Kätilö saa ensi iltansa Oulun kaupungin teatterissa, niin miltä tuntuu, kun kirja siirtyy kansien välistä teatterin näyttämölle? Oi, kun kirja siirtyy sinne näyttämölle, niin se on todella jännittävää. Me odotan sitä ensi iltaa ihan valtavasti.